Hyvää huomenta, hyvät naiset ja herrat, ja tervetuloa tähän Onnettomuustutkintakeskuksen tiedotustilaisuuteen. Meillä on tänään aiheena sekä varusmiesten laskuvarjohyppyonnettomuus Ivalossa, joka tapahtui 7.3.2023, että Raaseporissa Dragsvikin varuskunnassa 10.10. sattunut onnettomuus, jossa 9 varusmiestä päätyi syvään veteen. Ja molemmissa tutkinnoissa meillä nyt sit keskeisenä turvallisuushavaintona nousee jonkinlaiset puutteet harjoitusten suunnittelussa, ja näitä nyt sitten tässä tänään käydään läpi. Meillä on täällä Onnettomuustutkintakeskuksesta tutkinnat esittelemässä johtaja Kurt Kokko, joka käy siis tuon Raaseporin tutkinnan lävitse. Siinä tuli tutkinnanjohtajan vaihdos tuossa maaliskuun alussa, kun edellinen tutkinnanjohtaja siirtyi uusiin tehtäviin. Ja sitten Ivalon osalta tutkinnanjohtaja Janne Kotiranta. Ja kommenttipuheenvuorot näiden esitysten jälkeen käyttävät Puolustusvoimista johtava työ- ja palvelusturvallisuuspäällikkö everstiluutnantti Ville Rosenlund sekä tutkimusjohtaja insinööri everstiluutnantti Juha Vantila. Ja tapahtuma etenee nyt siten, että aloitamme Ivalosta, jonka jälkeen käydään läpi Raaseporin tutkinta ja sitten nuo Puolustusvoimien kommenttipuheenvuorot. Ja sen jälkeen on sitten mahdollisuus esittää kysymyksiä ja tämän tilaisuuden jälkeen toki sitten haastatella paikalla olevia. Kielistä sen verran, että tuo Raaseporin tutkinta käydään läpi kaksikielisenä ja myöskin nuo esityskalvot ovat kaksikielisenä. Så god morgon mina damer och herrar, välkommen till Olycksutredningscentralens presskonferens. Som jag redan sa, ska vi gå igenom olyckan i Ivalo den 6 mars senaste år och sen Dragsvik den 10/10/23 i Raasepori. Och vi kommer att börja med Ivalo, och utredningsledaren Janne Kotiranta ska gå igenom den där utredningen på finska, och sen kommer vi gå igenom Raasepori-utredningen på finska och på svenska, och utredningsledaren, direktör Kurt Kokko, ska göra det. Och sen har vi kommentarer från Försvarsmakten av ledande arbets- och tjänstesäkerhetschef Ville Rosenlund och ingenjör överstelöjtnant Juha Vantila. Och om ni har några frågor till våra representanter, ska alltså gärna göra det kanske på finska, eller de kommer svara på finska, och sen om ni har några frågor på svenska från Raasepori så kan ni göra det efteråt, och Kurt Kokko svarar gärna på era frågor. Välkommen igen, tervetuloa, ja Janne Kotiranta, ole hyvä. Kiitos Tiina. Laskuvarjohyppyonnettomuus Ivalassa tosiaan tapahtui maaliskuussa viime vuonna, jossa sitten 2 laskuvarjojääkärikomppanian varusmiestä loukkaantui. Ja hypyt suoritettiin tämmöistä helikoptereista NH90 ja tämmöisessä suurikokoisella painavalla tehtävärinkalla. Se näkyy tuossa kuvassa. Tässä tutkinnan keskiössä oli aika lailla tämä ruusukimppuote tästä pakkolaukaisuhihnasta. Ja tuossa kuvastakin näkyy, miten se kiinnittyy tuohon helikopterin lattiaan. Seuraava kuva. Anteeksi. Vasemmassa kuvassa tosiaan on tämmöinen oikea ruusukimppuote, ja oikeassa kuvassa on sitten väärä ote tai se vaarallinen ote sitten tuosta pakkolaukaisuhihnasta. Kuvassa on vielä erikseen silleen, että on kuvan ottoyhteydessä henkilö polvillaan, mutta tuo uloshyppyhän tapahtuu seisaltaan. Mutta tuossa nyt hahmottuu se, että minkä kokoista rinkasta on kysymys. Tuon rinkan suuren koon takia siellä liikkuminen oli tuolla helikopterissa vaikeita. Toi pohjapiiruskuva kertoo noiden hyppyjen asemat ja vastaavasti myös noiden hyppymestarien asemat. Ne on tuossa sinisellä pallukalla. Ja hyppymestarien tehtävä
oli kiinnittää noin pakkolaukaisuhihnojen koukut tuonne lattiaan, joka kuvassa on siellä oikealla puolella. Ja koska ne on ahdas tila, oltiin vähän niin kuin sillit suolassa siellä, niin siitä on sitten hyvin vaikea hyppymestarin tarkastaa sitten, että se hihna kulkee oikein, koska ne on tuossa ihan toisella puolella, missä se hihna kulkee. Ja ne joutui tosiaan sitten siellä niiden rinkkojen kanssa könyämään ja raahaamaan niitä, kun se nyt kuuluu siihen tapahtumaan. Huomioitavaa oli, että tämä oli ensimmäinen hyppy tämmöisellä tehtävärinkalla kokonaisuudessaan, tämmöisellä isolla rinkalla, ja niillä oli vain ainoastaan yksi harjoitushyppy alla tästä helikopterista. Tuossa on sitten tuommoinen kuvakaappaukset videolta siitä itse tapahtumasta toisen loukkaantuneen osalta, jossa näkyy tuossa ensimmäisessä kuvassa sen pakkolaukaisuhihnan kiertyminen sen käden ympärille, joka oli siinä aikaisemmassa kuvassa se oikeanpuolimmainen, ja toisessa kuvassa se kiertyy sitten siinä uloshypyssä, ja kolmannessa kuvassa repäsee sen käden sitten siinä kun se pakkolaukaisuhihna repäsee sen varjon auki juuri ennen sitä. Ja näitä oli 2 kopteria, joista hypättiin molemmissa kopterissa oli yksi varusmies loukkaantui. Sitten tämä harjoitus kyllä sitten keskeytettiin, koska oli jo 2 loukkaantunutta, niin loput vietiin sitten maahanlaskuna paikalle. Siinä oli lyhykäisyydessään tuo tapahtumien kulku, ja meillä on sitten näitä johtopäätöksiä. Eli toi laskuvarjohyppytoiminnan on pääsääntöisesti keskittynyt tuohon lentokoneesta hyppäämiseen. Niin oli alun pitäenkin suunniteltu, että tässä talvikotkaharjoituksessa hypätään kiinteäsiipisestä kasan koneesta. Ja koska sitten oli saatavuusongelmia, niin vaihdettiin helikopteriin, hypättiin yksi hyppy, harjoitushyppy ennen tätä harjoitusta, mutta tämmöisellä painavalla tehtävärinkalla tätä ei oltu niin kertaaksi, se oli kertansa ensimmäinen. Niillä ei siis ole aikaisempaa kokemusta kuin se aikaisempi hyppy. Kokonaishyppymäärä myöskin siitä lentokoneesta hyppäämisessä oli 5 kappaletta. Siinä nyt ei vaan sitten se vähäinen hyppykokemus ja rutiinin puuttuminen niin tietysti lisää sitä virheiden mahdollisuutta. Lisäksi se vaijerin kiinnityssysteemi on erilainen siinä helikopterissa versus siihen lentokoneeseen. Se vaijeri menee lentokoneessa katorajassa ja kun taas sitten tässä kopterissa se on siellä kopterin lattiassa kiinni. Ja nyt sitten siinä, kun siellä oli ahdasta, niin sitten se on voinut lipsahtaa siinä, kun on pitänyt sitä rinkkaa siinä myös raahata mennessään uloshyppyä valmistellessa. Ja sitten se vielä, että se hyppymestarihan ei pääse näkemään sieltä toiselta puolelta, kuinka se laukaisuhihna sitten oikeasti kulkee. Eli siinä oli niitä tekijöitä siinä tapahtumassa. Sitten se hyppyvauhti tietysti on jonkun verran kiivasta. Pitää päästä siitä koneesta tai ilma-aluksesta riittävällä rytmillä ulos. Ja näistä 2 kopterista, missä nämä loukkaantumiset tapahtui, niin suurimmalla osalla se uloshyppy epäonnistui. 2 tuli vammoja. Ja se epäonnistunut uloshyppy tietysti lisää loukkaantumisen ja varjon vajaatoiminnan riskejä. Siinähän on vielä sitten sellainen mahdollisuus, että jos loukkaat sen kätesi ja tulee
varavarjokeikka niin sanotusti, eli päävarjo ei avaa, niin sitten ei tietysti ole enää kuin yksi käsi käytettävissä mahdollisesti siihen varavarjokahvan repäsemiseen. Harjoituksen riskiarvioinnissa oli keskitytty lähinnä niihin uloshypyn jälkeisiin riskeihin ja sotaharjoituksen yleisiin riskeihin ja tätä hyppäjien toimintaa helikopterissa ennen uloshyppyä tai sen aikana ei ollut arvioitu. Puolustusvoimissa on raportoitu näitä laukaisuhinnan kiertymisiä hyppäjän käden ympärille viimeisen 7 vuoden aikana 8 kappaletta, mutta niitä nyt sitten ei ole hyödynnetty sitä tietoa riittävästi. Eli hihnan kiertyminen käden ympärille on tunnistettu vaaratekijä ollut aiemminkin. Meidän turvallisuussuositukset liittyy tuohon kouluttamiseen, eli helikopterikouluttamiseen tai helikopterista hyppäämisen kouluttamiseen, kun se on painottunut siihen kiinteäsiipiseen kasasta hyppäämiseen, niin siellä kasaan on esimerkiksi tämmöinen maaharjoittelumalli, sitä ei ole tähän helikopteripuoleen ja pääsääntöisestihän ne on ollut ne hyppyt tosiaan siitä kiinteäsiipisestä ilma-aluksesta. Ja näin ollen ne hyppymäärät siitä helikopterista on jäänyt vielä vähäisemmäksi kuin siellä kiinteäsiipisten puolella. Näin ollen meidän turvallisuussuositus on, että UTin jääkärirykmentti kehittää laskuvarjojääkäreiden NH-90-helikopterilla tapahtuvan hyppytoiminnan koulutusta. Sotilasilmailun operaattoreiden toimintaa valvotaan ja tarkastetaan sotilasviranomaisen SVY:n toimesta sotilasmääräyksiä varten, mutta tämä laskuvarjohyppytoiminta ei ole sotilasilmailumääräyksen mukainen auditointi- ja tarkastuskohde. Näin ollen meidän suositus liittyy siihen, että Maavoimien esikunta varmistaa, että laskuvarjohyppytoimikunnan toiminnan laatujärjestelmän toimivuus ja tehokkuus todennetaan säännöllisesti nykyistä kattavamman katselvoimin avulla. Nämä on vaativia tehtäviä siellä UTin jääkärirykmentissä ja tehtävien turvallinen toteuttaminen edellyttää myös riittäviä turvallisuusjohtamisen voimavaroja. Näin ollen meidän suositus on, että Ilmavoimien ja Maavoimien esikunnat yhdessä tukevat UTin jääkärirykmenttiä turvallisuusyhteistyön johtamisen kehittämisessä, turvaavat riittävät voimavarat sekä kouluttavat operatiivista henkilökuntaa turvallisuusjohtamisen perusteiden hallintaan. Sitten tästä jatkaa Kurt Kokko Dragsvikista. Joo, kiitos Janne. Hyvää huomenta, god morgon. Den 10 oktober förra året 9 beväringar hamnade i djupt vatten. En av beväringar skadade allvarligt. Hen blev drunknad men kunde fås upp till ytan igen och återupplivas. Eli 10. päivänä lokakuuta viime vuonna 9 varusmiestä joutui syvään veteen. 1 varusmiehistä joutui veden alle, hukkui, saatiin pelastettua. Varusmiehet olivat suorittamassa rannikkojääkärin tasokoetta, joka on yksi osa rannikkojääkärien koulutuksen tutkintoon kuuluvaa tasokoetta. Ja rantautuminen oli marssin viimeinen rasti. Och det var sista punkten i den här marschen. Marssi toteutettiin vanhojen harjoituskäskyjen pohjalta, tai suunniteltiin ja toteutettiin. Marssin päättymisrastin muutoksen riskejä ei ollut arvioitu. Tämä päättymisrasti muutettiin jo keväällä 2023, mutta kun
otettiin sitten syksyn harjoitussuunnitteluun, niin tämän muutoksen riskejä ei silloinkaan arvioitu. Somarsen genomfördes på basis av gamla övningsorder och riskerna för en förändring av slutpunkt hade inte bedömts. Rannalla ei ollut suunnitelman mukaista henkilöstöä. Veneellä siirtymisen riskejä, eli Syndalenista Dragsvikiin veneellä siirtyminen kesti noin 20 minuuttia. Sen ja siihen liittyviä riskejä ei ollut arvioitu. Ja sen lisäksi päättymisrasti oli liian vaativa veneen päällikölle. Tähän tullaan myöhemmin tarkemmin. Så det fanns ingen personal på stranden som planerat. Riskerna med förflyttningen hade inte bedömts och kontroll av slutpunkt var för krävande för båtchefen. Ja yhdenmukaistettujen ohjeiden mukaan, joita käytetään tämän harjoituksen suunnittelun pohjana, niin sen mukaan rasti voitiin toteuttaa joko uimalla tai kahlaamalla. Så enligt de harmoniserade instruktionen kunde kontrollen genomföras genom att simma eller bada. Aikaisempi ryhmä oli harjoitellut vesistönylitystä, tai yksi rasti siellä marssin aikana oli vesistönylitysrasti. Ja sillä rastilla varotoimet olivat määräyksen mukaiset. Mukana tässä ryhmässä oli varusmiehiä, jotka eivät olleet suorittaneet uimakoetta, jonka seurauksena ryhmän aiemmin suorittamaa rastia, niin sitä muutettiin sitä, että siitä tehtiin kahlaaminen. Tässä on huomioitava se, että ne, joilla ei ole uimakoetta suoritettuna, niin heidän ei olisi oikeastaan ohjeen mukaan pitänyt olla marssilla ollenkaan. Mutta tämä meni hyvin. Rantautumisen turvallisuuden hallinta jäi maalla ja merellä sovellettavien määräysten väliin. Ja se on todettu niin kuin tulkinnanvaraiseksi. Så hantering av en trygg landstigning föll mellan förfarandena som tillämpas på land och till sjöss, och det visade också sig vara öppet för tolkning. Tästä problematiikasta ja siitä, että tarvitaanko erillinen varomääräys niin kuin rantautumiseen, oli keskusteltu aiemmin, mutta puutteen korjaamiselle ei ollut nähty tarvetta. Så det har varit diskutering om det här saken, men marinen såg inte behov att korrigera bristen. I praktiken vi har en fråga om vem som ansvarar för beväringar i vattnet när man hoppar ut från båten. Eli käytännössä kyse on siitä, kuka on vastuussa vedessä olevista varusmiehistä silloin, kun veneestä hypätään joko kahlaamaan tai sitten uimaan. Veneen päällikön saama ohjeistus rastin valmisteluun ja toteutukseen, eli tämä päättymisrasti ennakkotiedusteltiin ennen harjoitusta, ja sitten sen toteutus oli puutteellinen. Onnettomuus tapahtui, koska varusmiehet käskettiin poistumaan veneestä ennakolta tiedusteltuun paikkaan, jossa oli syvää. Så båtchefen hade inte fått tydliga anvisningar för kontrollpunktens förberedelse
förberedelser och genomförande. Och olyckan inträffade eftersom beväringar beordras att lämna båten vid en plats som varit föremål för förhandsunderrättelse. Men där var vattnet för djup. Varusmiehet saapuessaan tähän rantaan olivat väsyneitä ja kylmissään. Så beväringarna var trötta och kalla. Johtuen myöskin 20 minuutin ajomatkasta ja siinä olevasta viimasta. Meriveden lämpötila oli +9, +10, ilma noin +10. Så havsvattnets temperatur var +9, +10 och luftens temperatur cirka +10. Ennen veneestä poistumista varusmiehiä oli käsketty ottamaan pelastusliivit pois päältä. Eli korkkiliivejä ei käytetty. Osa varusmiehistä oletti, kun pelastusliivit riisuttiin, että kyseessä on silloin kahlaaminen. Så innan beväringarna hoppade i vattnet beordnades de att ta av sig räddningsvästarna och lämna dem i båten. Ryhmän jäsenet eivät olleet aiemmin harjoitelleet veneestä poistumista tai rantautumista. Gruppmedlemmarna hade inte tränat på att ta sig ur en båt eller landstiga. Osa hyppäsi veneestä reppu selässä, osa siten, että ase oli kädessä, reppu toisessa kädessä, osalla reppu selässä, ase niskassa tai pään yli tuossa rinnalla. Uiminen oli vaikeaa. Ja kaikki joutuivat ongelmiin joutuessaan veteen. Tai sanotaan, että kaikki joutuivat niin kuin toteamaan, että olivat väsyneitä ja uiminen oli raskasta. Kevään 2023 harjoituksessa varusmiehet olivat samalla tavalla joutuneet upoksiin samassa paikassa. Så under övning våren 23 hade beväringarna sjunkit under ytan på samma plats. Tästä ei ollut tehty poikkeama-ilmoituksia, joihin olisi voitu reagoida syksyharjoituksen suunnittelussa. Tästä nousee esiin, tai nousi tutkinnan aikana selkeästi esiin, että varusmiehillä on vaikea erottaa, mikä on normaalia tai mikä asia on sellainen, että siitä pitäisi tehdä ilmoitus. Ja tämänkaltaisessa tilanteessa, missä tässä oltiin, niin tällöin keväällä 2023 niin tämä koettiin, että tämä kuuluu niin kuin tähän harjoitukseen, että tästä pitää selvitä. Ja tämä liittyy siihen rannikkojääkäreiden tietysti erityisolosuhteisiin vaativissa rannikon olosuhteissa, ja jossa koulutuksessa on tietysti vesielementti tärkeänä mukana. Ja vaikea erottaa sitten, että milloin on kyse siitä, että tästä pitää vaan selvitä, ja milloin oikeasti sitten sellainen tilanne, että tästä pitäisi sitten ilmoittaa ja kehittää kenties sitä toimintaa. Så beväringarna kanske betraktade händelsen som en situation som tillhörde övningen och som de bara måste klara av. Och beväringarna är inte säkra på hurdana saker eller händelser som borde anmälas. Henkilökunnan vaihtuvuus
resurssipula ja kiire selkeästi vaikeuttaa henkilöstön perehdytystä ja erityisesti tämmöisen hiljaisen tiedon siirtymistä. Ja on ymmärrettävää erityisesti tälläkin hetkellä NATO tuo omat resurssivaikeutensa ja näin, että tilanteeseen ei varmasti ole helpolla saatavissa muutosta. Tutkinnassa kävi selville, että baretin saaneilla, eli tässä rannikkovääkäritutkinnon seurauksena saatava vihreä baretti, niin sillä on joukko-osastossa korkeampi status kuin ilman barettia olevilla. Ja tämä luo niin kuin siihen yhteisöön sellaisia normeja ja käytäntöjä, jotka voi niin kuin johtaa sitten ylimääräiseen riskinottoon ja siihen, että kaikkia turvallisuusriskejä ei arvioida riittävästi. Så personalomsättning, resursbrist och brådska påverkar introduktion av personal och överföringen av tyst kunskap. Så också beväringar som får gröna baretten har högre status i truppförbandet än de som saknar barett. Normerna och den status som uppnås via genomförandet kan leda till överdriven risktagning och till att övningens säkerhetsrisker inte bedöms i tillräcklig utsträckning. Pelastustoiminta onnistui. Se ei olisi onnistunut yksin varusmiesten, väsyneiden, kylmissään olevien varusmiesten toimesta. Se ei olisi onnistunut yksin sattumalta paikalle tulleen harjoituksen toisen johtajan toimesta, vaan yhteistyössä he onnistuivat sitten pelastamaan pohjassa olevan varusmiehen. Så räddningsverksamheten lyckades endast tack vare insatserna från beväringarna som var kalla och trött och var inblandade i olyckan, och andra övningsledare som kom till platsen av en slump samt den yrkesskickliga räddningspersonalen. Eli ammattitaitoinen pelastushenkilöstö ja nopeasti paikalle saatu lääkäritasoinen apu oli tietysti merkityksellisessä roolissa, että henkilö sitten loppujen lopuksi pelastui. Kaiken kaikkiaan henkilö oli sairaanhoidossa 16 päivää. Puolustusvoimat reagoi tähän tapaukseen. Uudenmaan prikaatin komentaja antoi heti samana päivänä käskyn ja kielsi vesistöön liittyvän toiminnan. Pääesikunta antoi määräyksen, jossa kahlaaminen jaloin kiellettiin. Rantautuminen saatiin toteuttaa vain maalle tai laiturille, ja sitten myöhemmin toteutettiin tilapäinen varomääräys. Joten suosituksia, ryhmä pohtiessaan suosituksia pyrki löytämään tietysti laajemman vaikutuksen, ja näin onnettomuustutkintakeskus kohdentaa 3 suositusta puolustusvoimille. Så Olycksutredningscentralen riktar 3 rekommendationer till Försvarsmakten. En förbättring av utarbetandet av övningsorder, öppnare dialog och samt lära sig av begångna misstag. Eli parannusta harjoituskäskyjen laatimiseen, erityisesti niissä tilanteissa, missä tulee niin kuin muutoksia, ristiin tarkistaminen tai mikä menettely voisikin olla. Mä uskoisin, että tähän varmaan löytyy tehokas menettely siten, että varmistetaan, että käskyssä olevat riskit on riittävästi arvioitu.
on hyvä asia tai eräällä tavalla on ihan ymmärrettävää, että harjoituskäskyjä kopioidaan, mutta sisältöä ei voi kopioida ilman, että hieman mietitään, että ovatko ne toimivia siihen tilanteeseen. Avoin vuoropuhelu, uskallusta kertoa siitä, tai kertoa ehkä omasta epävarmuudestaan, osaamisesta, osaamisen vajeesta. Tätä me haemme niin, että tällaisilta sitten tulevaisuudessa vältyttäisiin. Molemmat harjoituksen johdossa olleet olivat ensikertalaisia tässä, tai johtivat harjoituksen ensimmäistä kertaa. Veneenkuljettaja oli ensimmäistä kertaa siinä tilanteessa, missä hän oli, ja hänellä ei ollut mahdollisuuksia toimia siinä tilanteessa, koska kaikki aika meni veneen ohjailuun ja siihen, että ei sitten aiheuteta lisävahinkoja sitten veneellä näillä vedessä oleville varusmiehille. Virheistä pitää oppia ja poikkeamien ilmoittamisesta tulisi saada rutiinia. Ja erityisesti olisi hyvä, että niitä voitaisiin analysoida ja niin kuin kaivaa sieltä sitten asioita toiminnan kehittämiseksi. Tunga och krävande övningar är en viktig del av den militära utbildningen. Och det motiverar beväringar. Man vill mäta och testa fysisk och mental uthållighet. Och det är bra. Även om övningen och uppgifterna inom den är krävande och innebär risker måste de utföras säkert. Eli raskaat ja tämmöiset vaativat harjoitukset ovat tärkeä osa sotilaskoulutusta ja se on myöskin motivoivaa varusmiehille. Halutaan testata omia fyysisiä ja henkistä kykyä, mutta vaikka siellä on vaativia tehtäviä ja on olemassa olevia riskejä, niin asiat pitää ja voi ja pitää tehdä turvallisesti. Kiitos, tack, loppu, slut. Ja nyt siirrän puheenvuoron insinöörijärjestelyluutentti Juha Vantilalle. Ole hyvä. Kiitos Kurt. Hyvää huomenta, hyvät naiset ja herrat. Juha Vantila sotilasilmailun viranomaisyksiköstä on siellä tutkinnan johtajana ja käytännössä vastinpari Kotirannan Jannelle, eli johtava lentoonnettomuuksien tutkija tuolla sotilasilmailupuolella. Tämä valitettava tapahtuma tuolla Ivalossa, näiden 2 varusmiehen loukkaantuminen, niin on sitä asiaa, mitä mekin tutkitaan ja kehitetään toimintaa näiden onnettomuuksien tutkintojen kautta. Ja nyt kun kyseessä oli varusmiehet, niin laki sotilasilmailuonnettomuuksien tutkinnasta määrittää, että kun kyseessä on siviiliosapuolia tai varusmiehiä, niin tutkinnan suorittaa onnettomuustutkintakeskus. Ja näin tapahtui tässä onnettomuuden tutkinnassa ja kiitoksia Otkesille. Pyysimme heitä tekemään tämän tutkinnan ja ansiokkaasti se on tehty ja sieltä on löydetty näitä asioita, mitkä tulee korjata toiminnassamme. Ja mitä nyt tulee sitten noihin löydöksiin, niin ensinnäkin tuo tilanne, että siellä normaalistihan varusmiehet käyttää pääasiassa tätä Ilmavoimien kuljetuskonetta C295 Kasa, johon mahtuu sitten isompikin porukka yhdelle hyppyreissulle ja saadaan niin kuin isommalla porukalla hyppy toteutettua. Tässä kohtaa jouduttiin käyttämään, varusmiehet oli hypänneet Ivalossa 3 hyppyä ja näistä 1 oli tehty juurikin tästä Kasa-koneesta. Ja sitten nämä 2 muuta hyppyä niin oli helikopterista. Ja tämä helikopterista hyppääminen on poikkeavaa sillä lailla, että
että se tila on paljon ahtaampi ja nyt sitten vielä oli rasitteena se raskas reppu siinä rinkkahyppäjä edessä ja se sitten hankaloitti tilannetta ja kun siellä helikopterin sisällä liikuttiin, niin sitten tuli tilanne, että tämä pakkolaukaisuhihna kääntyi kädessä väärinpäin ja sitten hyppytilanteessa niin tuli 2 varusmiehelle juuri se tilanne, että tuo hihna hypätessä niin repäisi kättä ylöspäin ja toiselle tuli sitten vakavammat vammat ja toinen selvisi pienemmillä vammoilla ja säikähdyksillä. Molemmat varusmiehet on tällä hetkellä kunnossa ja tämä vakavamminkin loukkaantunut varusmies on palannut palvelukseen suorittamaan varusmiespalvelustaan ja hyvä niin. Asioita, mitkä tässä on Lotkes nyt sitten löytänyt, niin toki ne on jo valmisteltu paremmalle mallille tässä vaiheessa Utin jääkärirykmentissä tuolla laskuvarjohyppypuolella ja siellä on tehty toimenpiteitä, että vastaavaa onnettomuutta tai vaaratilannetta ei pääse syntymään. Näitähän on, niin kuin Janne mainitsi, niin on ollut 8 tapausta aiemmin ja niistä 5 on ollut lentokonehyppytoiminnassa ja vain nämä 3 on tapahtunut helikopterihyppytoiminnassa ja niistä nyt nämä 2 vielä on tästä Ivalosta, eli 1 on sattunut aiemmin ja sekin on tilanteessa, jossa on hypätty sivuovesta. Eli nämä 2 onnettomuutta, niin ne on niin kuin ensimmäistä kertaa tapahtunut juurikin näissä hyppyharjoituksissa ja sen myötä niin kokemusta ei ole juurikaan ollut, jota olisi niin kuin voitu hyödyntää ja nämä muut hyppytilanteet, niin kaikissa konetyypeissä on ne omat erityispiirteensä ja niistä hyppääminen, niin se on aina erilainen tapahtuma. Ja niin kuin Janne sanoi, niin tämä hyppymestari ei näe siellä helikopterissa hyppääjän toisella puolella olevaan pakkohyppylaukaisu hihnaa ja miten se on siellä kädessä. Eli tätä nyt sitten tulee tässä tarkastella ja on Janne kanssa jo pohdittiinkin, että miten tämä voisi eliminoida, niin meille tutkijoina tietysti tulee ajatuksia asiaan liittyen, mutta siellä on tehty tosiaan Utissa jo toimenpiteitä asioiden suhteen. No miten tässä jatkossa edetään, niin meillähän tulee nyt sitten virallinen kappale tästä tutkintaselostuksesta ja me otamme sen prosessin. Eli meillä omissa tutkinnoissahan tämä tapahtuu niin, että tutkintaryhmä, kun saa tutkintan valmiiksi, niin se toimitetaan sitten Ilmavoimien esikuntaan lentoturvallisuusyksikölle ja siellä se prosessoidaan niin, että lentoturvallisuusyksikkö ottaa lausuntoja tarvittavilta tahoilta, että onko nämä tutkintaryhmän suositukset, toimenpide-ehdotukset sellaisia, että ne voidaan toteuttaa ja kannattaa lähteä toteuttamaan. Niin tässäkin tapauksessa niin tarkastellaan nyt sitten, että näähän nyt on kaikki toimenpide-ehdotukset, suositukset, ne on toteutettavissa ja niitä sitten lähdetään toteuttamaan ja meillä se tapahtuu siten, että lentoturvallisuusyksikkö laatii toimenpidekäskyn ja tämä käsky allekirjoittaa Ilmavoimien komentaja. Ja sitten kun tämä käsky tulee joukoille, niin siellä tehdään ne toimenpiteet ja sitten niitä seurataan, että ne toimenpiteet tulee suoritetuksi. Ja meillä SVY:ssä tehdään sitten vielä viranomaispäätös siitä, että onko tutkinta ollut riittävää ja kattavaa. Ja tässä nyt sitten voidaan tarvittaessa antaa palautetta myös Otkesille, jos haluatte, niin minkälaisia näkökulmia meiltä tulee nyt tähän tutkinnan loppurupeamaan. Jos halutaan lisää selvityksiä tähän Ivalo-onnettomuuteen liittyen, niin toki vastaan tässä, mutta sitten jos tulee yksityiskohtaisia asioita tuohon laskuvarjohyppytoimintaan liittyen, niin sitten meidän pitää ottaa niitä kirjallisena esimerkiksi vastaan ja selvittää tuolta Utin jääkärirykmentin suunnasta, mihin ei tässä pysty vastaamaan. Mutta päätän kommenttiosuuteni tähän ja Ville, ole hyvä, jatka siitä. Kiitoksia.
Olen siis Rosenlund Ville, Puolustusvoimien johtava työ- ja palvelusturvallisuuspäällikkö, ja tässä tilaisuudessa olen vastaanottamassa tutkintaselostusta Raaseporin onnettomuuden osalta. Ja alkuun tietysti haluan kiittää OTKESia erittäin laadukkaasta ja laajasta tutkinnasta. Meillä Raaseporin tutkintaselostus vielä saatiin eilen illalla 10 jälkeen, eli en ole ehtinyt vielä tätä viimeisintä tutustumaan ja tarkistamaan, miltä osin Puolustusvoimien laatimat lausunnot on siinä huomioitu, jolloin olen pahoillani en pysty myöskään vastaamaan tässä tilaisuudessa. Eli meillä menee nyt myös se prosessiin ja tutustumme ilman muuta tutkintaselostukseen ja erityisesti suosituksiin niihin hetken kuluttua. Turvallisuustutkinta on tärkeä osa riskienhallintaa. Jotta me voidaan oppia niin vakavista, niin meidän on tehtävä laajoja turvallisuustutkintaa. Meillä Puolustusvoimissa on myös työ- ja palvelusturvallisuudessa kyky, jota me olemme kehittäneet onnettomuuskeskuksen ja lentoturvallisuustutkinnan opein. Ja pienen eron meidän välillä tekee se, että työ- ja palvelusturvallisuudessa ei ole lakiperusteita siihen tutkintaan, mutta onnettomuustutkintakeskuksella ja sotilasilmailun lentoturvallisuustutkinnalla näin on. Käytännön tasalla vielä ei merkittäviä vaikeuksia tämä ole aiheuttanut, mutta lakiperusteita myös ollaan kehittämässä tämän asian osalta. Myös tässä tapauksessa Raaseporin onnettomuudessa, niin kun onnettomuus sattui 10. päivä, niin välittömästi tiedon saatua me aloitimme tietysti sisäistä tilannekuvaa rakentamaan ja olin 11. päivä aamulla välittömästi niin onnettomuustutkintakeskuksen tutkinnanjohtajaan oman kollegaani, voisin sanoa Kai Valoseen, ja lähdimme siitä kautta keskustelemaan sitä, että mikä se tilanne on, ja siinä jo ehkä alustavaa niin kuin pyyntöä esitettiin, mutta se on hyvin niin sanotusti ammattilaisen kanssa keskustelua, jossa pohditaan yhdessä sitä, että tarviiko laajentaa vai eikö tarvi. No silloin 11. päivä hyvin nopeasti selvisi, että varmasti on tarve laajentaa, ja onnettomuustutkintakeskus sanoi, että he aloittaa oman prosessin valmisteluun. Silloin 11. päivä valmistui myös Uudenmaan prikaatin oma esiselvitys, joka välittömästi jaettiin onnettomuustutkintakeskukselle käyttöön tutkinnan mahdollistamiseksi. Ja myös me työ- ja palvelusturvallisuudessa nähdään erittäin tärkeäksi, että meillä Suomessa on onnettomuustutkintakeskus, ja vaikkei meillä lakiperustetta ole, mutta noudatamme sotilasilmailunkin periaatetta onnettomuustutkintakeskuksen kanssa, eli jos osallisena on siviilejä, varusmiehiä, naisten vapaaehtoista asepalvelusta suorittavia tai reserviläisiä, niin näissä tapauksissa esitämme pyynnön OTKESille. OTKES tekee itsenäiset päätökset, mutta toki se vaikuttaa heidän päätökseen, jos Puolustusvoimat erityisesti pyytää. Ja tässä tapauksessa pyysimme. Tämä on erittäin tärkeää valtakunnallisen läpinäkyvyyden varmistamiseksi se, että kun on lakisääteisesti palveluksessa olevaa henkilöstöä, niin silloin Puolustusvoimien ulkopuolinen tutkii. Me nähdään tämän myös erittäin hyväksi, vaikka meillä omakin kyky on. Muutama tarkennus tuohon, mitkä Kurt kävi jo aikaisemmin, niin silloin 12. päivä, kun onnettomuustutkintakeskus julisti, niin laajensimme myös puolustusvoimallisesti kahlaamisen jaloin vesistökoulutuksessa koko Puolustusvoimissa, ja sitä kautta halusimme puhaltaa pelin poikki niin, ettei varmasti vastaavaa pääse käymään sillä hetkellä. Lokakuun aikana ammattilaisten kanssa merivoimien, maavoimien välillä käytiin keskustelua, millaisia tarkennuksia tarvitsemme, jotta kyseinen toiminta on turvallista. Ja miksi maavoimat johtuu siitä, että johonka Kurtkin viittasi aikaisemmin näistä lievistä rajapintaepäselvyyksistä, niin tässä harjoituksessa noudatettiin ja tulkittiin tätä kahlaamista tai rantautumista niin maavoimien varomääräys D6.5 vesistökoulutusnormin mukaisesti.
Ja kun tarkennukset saatiin selville, niin 1. päivä marraskuuta niin Puolustusvoimissa julkaistiin Pääesikunnan johdolla tarkentava tilapäinen varomääräys, jolla mahdollistettiin jälleen tämä toiminta, koska koulutus huomioiden Puolustusvoimien suorituskyvyn kouluttaminen poikkeusoloihin, niin paine on palauttaa koulutukseen, mutta Pääesikunta ei antanut tätä mahdollisuutta ennen kuin on tarkennettu nämä kyseiset asiat. No sitten oikeastaan loppuun niin näistä suosituksista, niin Onnettomuustutkintakeskus on antanut Puolustusvoimille 14 suositusta 2005 vuoden jälkeen, joista 13 Onnettomuustutkintakeskus on jo hyväksynyt suoritetuiksi ja täytetyiksi, ja viimeisen osalta koskien Raaseporin tasoristeysonnettomuutta, niin Puolustusvoimat on antanut vastauksen huhtikuussa, ja esitimme toteutetuksi sitä, ja OTKES käsittelee sen ensi viikon tiistaina raideliikenteen suosituksien seurantakokouksessa 28. päivä. Nyt tämän tutkinnan osalta olevat suositukset ja myös 30. päivä pidettävän teematutkinnan siihen liittyvät suositukset ja myös 6. päivä 5. Puolustusvoimien sisäisen turvallisuustutkinnan, jossa tutkittiin Vuosangan onnettomuus, niin näiden kaikkien 3 onnettomuuden suositukset tullaan käsittelemään samalla prosessilla kuin aikaisemmin. Ne tullaan vastuuttamaan ja etsimään ne ratkaisut, kuinka toiminnan turvallisuus varmistetaan myös jatkossa. Siinä kiteytetysti oma puheenvuoroni ja olen toki valmis vastaanottamaan kysymyksiä. Hallintoyksikköä koskevat kysymykset niin pyydän esittämään, niin kuin Vantilakin tuossa mainitsi, niin UTTiin tai Uudenmaan prikaatiin suoraan. He ovat valmistautuneet vastaamaan tämän päivän aikana kysymyksiin. Kiitoksia. Kiitos kaikille puhujille ja erityisesti kiitos Ville Rosenlundille ja Juha Vantilalle, että saatiin teidät tänne paikalle. Hyvä homma ja nimenomaan tuo suositusten toteuttaminen ja sitä kautta tuo turvallisuuden parantaminen, niin sehän on tämä meidän toiminnan nyt sitten, sillä se sitten mitataan, että miten olemme onnistuneet tässä tutkinnassa. Sen verran tuosta, kun Ville Rosenlund mainitsi tuon työpaikkakuulemen teematutkinnan, niin tosissaan meillä on 35. tulossa julkaisuun työpaikkakuulemen teematutkinta ja siellä nyt yhtenä 23 kuolemantapauksesta niin on tosissaan Puolustusvoimien pintapelastajan tapaus, niin tuosta sitten silloin enemmän. Nyt olisimme valmiita ottamaan kysymyksiä, jos niitä täällä yleisössä on, ja tuolla sitten mikrofoni lähtee kiertämään, mikäli tässä on kaikille yleisesti jotakin kysyttävää. Magnus Berglund, Yle MHT. Kysyisin Rosenlundilta pari asiaa. Tässä tuli muutama uutinen meille tänään OTKESin ansiosta. Tämä harjoitus suoritettiin, tämä rantautuminen ensimmäistä kertaa puoli vuotta aikaisemmin, ja silloin siinä yhteydessä on ollut vaaratilanteita. Niitä ei ole raportoitu. Sitten tässä harjoituksessa ei ole ollut henkilökuntaa rannassa. Sinne on sattuneesti tullut kakkosjohtaja kuulemamme mukaan. Kerro, miten tämä on mahdollista, että ei ole raportoitu mitään tällaisesta tilanteesta jo aikaisemmassa harjoituksessa, jolloin tästä olisi voinut oppia jotain, ja miksi, missä henkilökunta oli rantautumisen yhteydessä? Ensimmäiseen kysymykseen koskien miksi ei ollut raportoitu aikaisemmin, niin Puolustusvoimissa on raportoitu, kun työ- ja palvelusturvallisuus perustettiin vuonna 2013, niin yhteensä noin 11 000 ilmoitusta, mutta näiden käsittelyyn meillä ei ollut vielä koostettua järjestelmää,
Ja nyt vihdoinkin, kun 22 vuonna se saatiin käyttöön, siihen järjestelmään tarkistin eilen luvun, niin 2800 ilmoitusta, eli ilmoitusaktiivisuus on kasvanut merkittävästi, jos puhutaan sen 10 ensimmäisen vuoden varakortti-ilmoitusten aikana, niin ilmoituksia vajaa 100 ilmoitusta kuukausittain, ja nyt tämän vuoden alussa niin lähennellään jo 300 ilmoitusta kuukausittain. Tämä on kuitenkin vielä 10% siitä, mitä me työpalvelusturvallisuudella. Ymmärrän kysymyksen, ja tämä on asia, jota me painitaan niin, että me saadaan se. Miten me saamme henkilöstö, sekä henkilökunta että varusmiehet ilmoittamaan, niin se on iso työ. Se on moniulotteinen haaste. Kuten aikaisemmin tuli esiin myös Otkesiin, niin jotta ilmoittaja itse tunnistaa, että tunnistan, että tämmöinen tilanne on semmoinen, mistä kuuluu ilmoittaa, ja sitten myös osaan ilmoittaa, eli löydän sen ilmoituskanavan, eli molemmat nämä. Ja sitten se kolmas aspekti on myös se, että tunnistan, että tästä teen ilmoituksen, osaan sen tehdä, ja kolmas, koen, että sillä on vaikuttavuutta. Saan palautteen siitä, saan palautteen esimieheltä välittömästi, kun ilmoitan siitä tilanteesta, sen lisäksi, että kirjaamme se esimiehen myös, voisiko sanoa, tukemana tarvittaessa niin järjestelmään. Eli näiden kaikkien prosessien ja myös sen henkilökunnan kulttuurin muuttaminen siihen, mitä ilmailussa se on. Eli jos kuvasin sen, että tällä hetkellä on 300 ilmoitusta kuukaudessa, niin me ollaan ehkä 10% meidän ensitavoitteesta, mitä me haluttaisiin kuukausittain, eli puhuttaisiin ehkä noin 3000 ilmoituksesta, mutta sekin olisi vasta 10% lentäjien ilmoituksista. Eli jos puolustusvoimissa tehtäisiin yhtä aktiivisesti kuin lentoturvallisuusympäristössä, niin meillä tehtäisiin noin 700 000 ilmoitusta vuosittain. Ja tällä hetkellä se noin 1300 niin on murto-osa. Se on haastava kysymys. Ymmärrän kysymyksen, ja se on tällä hetkellä meidän toiminnan keskiössä, koska jos me emme tunnista, jos me emme kirjaa järjestelmiin näistä aikaisemmin mainituista syistä, niin meidän riskienhallinnassa se lähtee copy-pastilla aikaisemmasta, tai sitten riippuen sen kouluttajien kokemuksesta. Mitä kokeneempi, sitä parempi tietenkin on lähtökohta siihen. Mutta siinä voisi sanoa nyt tiivistetysti tähän ensimmäiseen. Toiseen osaan Uudenmaan prikaati ottaa kantaa tähän toiseen kysymykseen. Eli miksi kouluttaja ei ollut rannassa, niin minulla ei ole vastausta siihen, se löytyy Uudenmaan prikaatista. Onko Uudenmaan prikaatissa jonkin sortin kulttuuriongelma suhteessa turvallisuuteen, varusmiesten turvallisuuteen, kun tämä todella oli jo tiedossa oleva vaarallinen harjoitus? Voisitko hieman täsmentää vastausta? Tilastojen perusteella niin Uudenmaan prikaati, tapaturmatilastojen perusteella Uudenmaan prikaati ei ole sen vaarallisempi kuin muutkaan. Eli yhtä turvallinen. Nyt tietenkin, kun meillä on onnettomuus käsittelyssä, niin on ymmärrettävää, että huoli siitä herää. Mutta tilastojen perusteella niin tämä asia käsitellään yhtä vakavasti kuin jokainen onnettomuus, ja sitä kautta lähdetään korjaamaan. Tässä tapauksessa oli Uudenmaan prikaati, joilla omat vastuut on, mutta kyllä vastuut menee Merivoimien esikuntaan ja aina meille pääesikuntaan asti. Ei Uudenmaan prikaati tässä yksin ole. Uudenmaan prikaati on osa puolustusvoimia, ja puolustusvoimat on osa yhteiskuntaa, joka näkyy kaikilla tavoilla meidän toiminnassa. Ilmoituskulttuuri on aktivoitumassa, henkilöstö tunnistaa, henkilöstö haluaa. Nyt niin sanotusti henkilöstö jopa odottaa, että tähän päästäisiin. Ehkä se suurin haaste on vielä, joka ehkä jokainen tunnistaa ilman sanomattakin, sanon sen, että se tutkinnan pelko. Eli se, mitä lentoturvallisuuspuolella, eli esitutkinnan pelko, tarkennan. Esitutkinnan pelko ja sen pelon voittaminen, että henkilö
henkilö saa itsekriminointisuojan, eli jos ilmoitan, niin tämä ei vaikuta omaan uraani, niin kuin aikaisemmin haastattelussa ollaan myös Magnuksen kanssa keskusteltu. Eli se linkitys, henkilöllä pitää olla turva. Jos hänellä ei ole turvaa siitä, että hänen tekemä ilmoitus käsitellään oikeudenmukaisesti Just Culture-menetelmällä, niin henkilö ei varmasti toista ilmoitusta tule tekemään. Ja se on myös iso haaste, kuinka me turvataan se kaikilla organisaatiotasoilla, lähtien ihan puolustusvoimien komentajasta. Mutta niin kuin puolustusvoimien komentaja viime lauantai-aamuna Yle Aamu haastattelussa sanoi, hän pitää tätä erittäin tärkeänä. Hän pitää erittäin tärkeänä avoimen raportointikulttuurin nostamista. Ei sen ylempää puolustusvoimista voi sitä linjausta enää sanoa kuin puolustusvoimien komentaja. Kuinka me saadaan kentälle niin, että se on sieltä ylimmästä kenraalista aina läpi sinne alas kentälle, niin se on iso työ ja sitä työtä on nyt tehty toistakymmentä vuotta työpalvelusturvallisuuden tavoin, hyödyntäen jälleen kerran lentoturvallisuuden hyviä oppeja niin, ettei taas lähdetä nollasta. Ihan suoraan copy-pastea ei pysty tekemään, mutta pyritään käyttämään kaikki ne keinot, mitä on. Kiitos Ville. Ja jos annan Kurt Kokon vielä nopeasti kommentoida ennen kuin annetaan sitten. Joo, mä siihen viimeiseen rastiin vaan, että ensinnäkin tietysti syyllisiä ei haeta, mutta tosiaan mentiin vanhalla suunnitelmalla. Sitä viimeisen rastin riskiä ei tunnistettu, että se on viimeinen rasti. Vuorokausi ollaan väsyneenä marssittu ja sitten tullaan paikkaan, jossa sitten kohtasi 2 puolustushaaran eräällä tavalla ohjeistuksen välimaasto ja oletettiin, että se menee nyt sitten sen meripuolen ohjeistuksen mukaisesti, eli pudotetaan sitten sellaiseen paikkaan, että voi kahlata. Siinäkin on jälleen huomioitava, että matalankin veteen voi hukkua. Että eräällä tavalla meillä on olemassa varomääräys, jonka mukaisesti, jos oltaisiin toimittu, niin siinä olisi nopeammin pystytty reagoimaan siihen tilanteeseen ja niin edelleen. Nyt sitä ei ollut siinä. Ja se taustalla on juuri se, että ei tiedostettu, tai sanotaan tutkintaryhmän näkemys on se, että ei tiedostettu sitä riskiä, ei huomioitu sitä muutosta, mikä tuli sen vanhan paikan mukaan, missä oli pitkä loiva, kohtuullisen matala ranta ja näin edelleen. Et monen asian summa. Kiitos. Ole hyvä. Ja, Nilsson från Hudiksvall. Jag hoppas att det är okej att jag pratar svenska, för många involverade i det här fallet var svenskspråkiga och de som är intresserade av fallen. Först en precisering till Ville Rosen sa nyss. Brigaden har för en stund sedan sagt åt oss att de inte anträtt bara för kommentarer angående utredningen idag, så man får bygga vänta på det. Sen ett par frågor till Kurt Kokko. Hur länge pågick det här hoppande, alltså angående landstigningsolyckan i Trafik, hur länge pågick hoppande ifrån båten och varför fortsatte beväringarna att hoppa i vattnet ifall du märkte att man är borta? Och för det andra så nämns i den här rapporten en helikopter som tillhörde Försvarsmakten. Den här helikoptern flög ovanför stranden när olyckan skedde och fortsatte flyga där när hjälp hade tillkallats. I rapporten står att helikoptern fördröjde för gränsbevakningen att landa på platsen och starta räddningsinsatsen. Så min fråga är, varför fick man inte kontakt med helikoptern? Jos ihan nopeasti otan suomeksi saman kysymyksen, niin saa täällä muutkin tiedotusvälineet. Eli tosissaan kysymykset tuli tuosta veteen menosta siinä, kun lähdettiin sieltä veneeltä, että kuinka pitkään kesti tämä kaikkien veteenmeno ja miksi jatkettiin, jos nähtiin, että jo veteen menneet heillä ei ollut pohjakosketusta. Ja sitten tämä viimeinen kysymys tosissaan liittyen siihen puolustusvoimien helikopteriin, joka siellä rannan yläpuolella pörräsi. Ole hyvä, Kurt. Jo, tack så mycket. Om det här helikopter, det hindrade inte räddningsverksamheten. Så det var ingen roll om det här situationen. Så alla räddningsverksamheten var klar och sådan. Men naturligtvis det var
det var ljud och sådant störing om handling av situationen i stället. Och det var det första, hur länge det tog att hoppa ut, det vet vi inte. Men när någon säger åt beväring att du måste hoppa ut, så det gör det. Ja. Ja vastaan siihen ensimmäiseen kysymykseen suomen kielellä, pahoittelut, ettei tule väärinymmärryksiä. Niin kuten sanoin, niin nyt en ole nähnyt viimeisintä tutkintaselostusta siitä, että kuinka pitkään se kesti ja oliko sitä siihen kirjattukaan edes tähän lopulliseen, mutta lyhyesti otan kantaa yleisellä tasolla siihen, että veneestä poistuminen on hyvin nopea ryhmänä. 9 henkeä G-veneestä poistuminen, niin kuin kuvista nähdään, niin G-vene avoin vene ja siitä poistuminen ei vie pitkään, kun käsky käydään. Onko siinä menty portaittain, niin ikävä kyllä itsellä ei ole tarkkaa kuvaa, eli tähän vastauksia tarvittaessa, jos haluatte, niin saatte Uudenmaan prikaatista kyllä. Eli toiminnan keskeyttäminen, niin tämä on varmaan ollut yksi tekijä, että henkilöt on poistuneet niin sanotusti yhdellä käskyllä mahdollisimman nopeasti, ja siksi siinä kohti ei ole enää niin kuin kyetty keskeyttämään. Kiitos. Ole hyvä. Mattila, olisin Kokolta kysynyt, että kun tuolla Dragsvikissä kuitenkin 9 varusmiestä loukkaantui, niin miten lähellä tässä oltiin suuronnettomuutta? No, tuo on aika spekulatiivinen kysymys. Kuulemisissa tuli selväksi, että henkilöt niin kuin taistelivat ja kamppailivat siellä vedessä. Muutamien osalta voi sanoa, että jos joukossa ei olisi ollut hyvävoimaisia varusmiehiä, jotka auttoivat toisiaan, niin kyllä olisi käynyt muutamalle ehkä samalla tavalla niin kuin nyt yhdelle kävi. Että ei varmaan kaikki ollut siinä tilanteessa, koska osa oli vähän niin kuin parempivoimaisia, mutta muutama taisteli niin kuin ihan hengestään ja saivat sitten apua niin kuin toisista varusmiehistä, jotka oli sitten paremmassa kunnossa. Sitten Rosenlundilta olisin kysynyt tällaista, että ensitiedote tästä Dragsvikin onnettomuudesta tuli 10. lokakuuta Merivoimien Uudenmaan prikaatista, ja siinä tiedotteessa kerrottiin 1 varusmiehen joutuneen veden varaan ja joutuneen elvytystoimenpiteiden jälkeen sairaalaan. Turmassa kuitenkin loukkaantui 9 varusmiestä, joista yksi ehti olla hukuksissa 10 minuuttia. Niin antoiko tämä tiedottaminen oikean kuvan tapauksesta? Vastaan nyt poikkeuksellisesti Uudenmaan prikaatin kysymykseen, koska Yle Muutin haastattelussa oli läsnä ja siinä esikuntapäällikkö toi esiin Yle Muutin haastattelussa, että siinä on kehitettävää. Eli se ensitiedote, ja tästä on käyty sisäistä keskustelua, olen itse ollut myös mukana näissä keskusteluissa, niin että mikä on tärkeää, että tulee ensitiedote, mutta se ei saa olla harhaanjohtava, tai siinä pitää siis olla se tieto, mitä tiedetään. Jos ei tiedetä vielä tarkasti, niin sitä ei myöskään kuulu laittaa. Eli tässä kohti esimerkiksi se, että oliko 1 vai 9 siinä tilanteessa, niin sitä olisi varmasti ollut hyvä avata niin, että rantautumiskoulutuksessa vajaa 10 henkilöä joutunut haastavaan tilanteeseen, joista 1. Niin olemme tunnistaneet ja kehitämme tiedottamista. Sitten olisin vielä kysynyt sitä, että mikä on tämän pahimmin loukkaantuneen silloin 19-vuotiaan varusnaisen tilan nykyisin? Tietosuojasyistä itselle ei ole kerrottu, eli itsellä ei ole, en pysty vastaamaan kysymykseen, koska virallisesti minulle tietoa ei ole toimitettu.
Sen verran voin Otkesin puolesta, koska silloinhan me tiedotimme, että hän on toipumassa ja toipunut, niin tämän verran voi sanoa. Hej, Dominik Bärsche från Svenska Yle. Jag skulle gärna ställa en fråga till Kurt Skotko. Min fråga gäller den kvinnliga beväringen som utförde frivillig militärtjänst och utrustningen som hon hade på sig. Eftersom enligt min uppfattning så är oftast militär utrustning gjord för män. Och jag undrar om ni utredde om den här utrustningen påverkade hennes möjlighet att simma, om det var så att utrustningen inte passade henne. Och det var därför som hon var under ytan längre än de andra. Utrustningen passade för henne, så det var allt klart. Ja. Ja sen verran suomeksi tuosta vielä, että mehän testattiin tosissaan niitä varusteita siellä Lohjan meriturvassakin pitkään ja katsottiin, että mitä tapahtuu. Että toki siinä se yllätysefekti ei ollut mukana, mutta kyllä moneen kertaan tämä asia käytiin lävitse tutkinnan kulussa. Ole hyvä. Tack så mycket. Billesen från Gustavsvargen. Jag vill återkomma till det du var inne på här nyss till Rosenlund angående, du får svara på finska om det känns bättre, angående det här med avvikelseanmälningar som görs inom Försvarsmakten. I den här rapporten från Åke står det att det görs avsevärt färre sådana här anmälningar vid Jyllands brigad jämfört med andra truppförband. Hur ser du på det och vad tror du att det beror på att inte husstegare i Braksvik anmäler incidenter? Toistanko kysymys? Toista, kiitoksia. Kyllä, eli hän tosissaan sanoi, että Uudenmaan prikaatissa tehtäisiin vähemmän niitä poikkeama-ilmoituksia kuin muualla, ja onko näin, ja jos niin, miksi? Ilmoitustilastoja hallintoyksikkötasoisesti emme ikävä kyllä jaa. Tunnistamme, että hallintoyksiköiden välillä on merkittäviä eroja, mutta kuten viittaan aikaisempaan vastaukseen, niin ilmoitusmäärät ovat loppupelissä vielä erittäin pieniä siitä, että me voisimme puhua avoimesta. Niin siinä yhden hallintoyksikön niin sanotusti toteaminen paremmaksi kuin toiseksi, jos puhutaan ilmoitusaktiivisuudesta vielä kuitenkin ikävä kyllä hyvin pienistä prosenteista. Emme ole vielä tavoitetilassa, että voisimme ylpeänä esitellä yhdenkään hallintoyksikön lukuja. Nyt ei näy enää ainakaan täällä käsiä ylhäällä, eli ilmeisesti kaikki, ole hyvä. Kysyisin vielä sulta, nyt kun kuulimme KPL:n kautta, että Uudenmaan prikaati ei tule kommentoimaan teidän raporttianne, ja yhdistämme sen siihen, että tiedämme, että silloin onnettomuuden tapahtuessa varusmiehiä, koko prikaatin varusmiehiä uhkailtiin, että ette kerro tästä sanaakaan ulospäin. Mitä tämä vaikenemisen kulttuuri, miten se vaikuttaa siihen, että näin tulevaisuudessa, miten se vaikuttaa varusmiesten turvallisuuteen, että näistä asioista ei puhuta tavoitteesta? No ensinnäkin tietysti meille tämmöinen vaikeneminen nyt ei näkynyt. Yleensä turvallisuustutkinnassa meille kerrotaan kyllä, koska tiedostetaan tämä meidän asema ja luottamuksellisuus ja se luottamus, minkä varassa me toimitaan. Mutta noin yleisellä tasolla, jos näin, niin totta kai se vaikuttaa. Mutta mitä me haetaan, ja kyllä minulla usko on, että Puolustusvoimat pääsee tässä asiassa eteenpäin ja päästäisiin irti tästä tämmöisestä vaikenemisen kulttuurista tai näin. On sitten taustalla mitä tahansa syitä. Siellä on todennäköisesti monennäköisiä syitä. Me emme ole niitä niin kuin selvittäneet ja tutkineet. Mutta kun tämä lähtee Puolustusvoimaan komentajasta lähtien, niin kyllähän me tietysti toivomme, että tämä etenisi sitten sinne ihan kentälle asti. Ja sitten se on selvää, että
niin kuin ehkä jos ajatellaan niin kuin tämmöistä, niin kuin puhuin tämmöisestä Barettin statuksesta ja muista, niin kyllähän henkilökunta voi vaikuttaa siellä siihen kokonaisuuteen ja siihen ilmapiiriin ja tehdä siitä toisenlaisia. Ja jos voin ihan tuohon lisätä nopeasti, niin kuin Villelle annan puheenvuoron, niin meillähän tutkintaprosessiin kuuluu osana myös osallisten ja omaisten tapaaminen riippuen siitä, että onko meillä kuolonuhreja vai ei, niin nyt täytyy kyllä sanoa, että noista keskusteluista ei välittynyt tällainen kuva, että heitä olisi kielletty puhumasta. Sanon nyt vaan näin, koska me tosissaan tämä kuuluu meidän prosessiin, niin tuohon pystyn vastaamaan. Okei, no meille ei tämmöinen ole välittynyt tutkinnassa ja kuitenkin kun me ei käsitellä oikeudellista vastuuta eikä muitakaan vastuukysymyksiä, niin meille kyllä yleensä aika vapaasti puhutaan. Mutta Ville, ole hyvä. Lyhyesti tähän vaikenemisen kulttuuriin haluan puuttua, että kuulostaa itselle tietysti pahalta, jos näin mediassa haluatte sen sanoa. Kyse on ei vielä riittävän avoimesta ilmoituskulttuurista. Siihen vaikuttaa aikaisemmin mainitut asiat merkittävästi, mutta sen avoimemman kulttuurin rakentaminen niin on tärkeää ymmärtää ja huomioida myös ehkä tässäkin tapauksessa se, että puolustusvoimien henkilöstö, se kuinka itse onnettomuustutkijana ja työ- ja palvelusturvallisuus johtavana henkilönä niin seuraa, niin maanpuolustustahto on erittäin kova henkilöstön sisällä. Eli toivon, että ymmärrätte sen, että henkilöstö haluaa tehdä maksimaalista työtä, maksimaalista tulosta tämän hetken vielä turvallisuusympäristö huomioiden. Ja se, että meillä joissain tilanteissa on esimerkiksi kokemattomuutta, niin meidän tulee kyetä sopeuttamaan se toiminta niin, että esimerkiksi osaamisvaatimuksia, myös meidän pitää uskaltaa laskea joukon koulutuksen osaamisvaatimuksia tarvittaessa, jos olosuhteet, mietitte COVID haastoi huomattavasti ja siinä suhteutettiin sitten niitä vaatimuksia. Mutta edelleen se pääpointti on itsellä se, että henkilökunnalla on erittäin kova maanpuolustustahto ja sitä kautta tämmöinen can do spirit, eli niin, että minusta tämä ei jää kiinni. Ja se on vaara-elementti, niin kuin tekin olette nostanut esiin, niin me tunnistetaan myös se ilman edes tätä onnettomuustutkintaa. Me ollaan käyty tätä keskustelua Pohjoismaissa, Norja, Ruotsi ja Tanskan kanssa. He tunnistavat ihan saman haasteen, että kouluttajien keski-ikä on hieman laskemassa ehkä, ja sitten kuitenkaan se niin sanotusti se työmotivaatio tai työmoraali ei ole laskenut, vaan sitä tahtoa on. Ja nyt meidän pitää löytää sitten työkalut. Siihen ei ole yhtä työkalua, mutta meidän tulee varmistaa niin, että me hallitaan se muutos, on se hetkittäinen, on se pysyvä, niin meidän pitää löytää siihen niitä ratkaisuja. Ja siinä Otkesin antama suositus, niin nimenomaan osuu naulan kantaa niin, että meidän pitää päästä sitä kautta. Vein tämän nyt ehkä yleisemmälle tasolle, mutta kun haluatte käyttää tätä vaikenemisen kulttuuria, niin olen tietysti pöydän toisella puolella, mutta koitan sanoa sen niin, että suunta on oikea ja tahto on oikea, mutta vauhti voisi olla tietysti minustakin niin hieman nopeampi, mutta minä siitä vastaan niin, että sitä kehitetään ja tahdosta se ei ainakaan jää kiinni. Yes, huvudstadsbladet ville säga en fråga angående Barettmarschen, det vill säga kustjägarexamen, nivåprov i kustjägarexamen vid Nederlands brigad. Det förs fram i Otkes rapport att den här statusen kan medföra, det vill säga att gröna baretten berättigar till att gå före i kön när man går till maten till exempel och folk hälsar på en på ett annat sätt på brigadområdet. Det medför att beväringar eventuellt tar risker, onödiga risker, överdrivna risker. Så jag tänkte fråga både dig Kurt Kock och Ville Rosenlund. Barettmarschen har lång tradition vid Nederlands brigad. Men givet att det var farligt redan i maj 2023 och också i oktober 2023, borde Barettmarschen avskaffas? Vad tycker ni? Toistaanko vielä kysymyksen? Kyllä, kiitos Tiina. Joo, elikkä
Otkesin raportissa tosissaan luki, että tämä barettimarssi tavallaan se on statuskysymys myös, että sen saa tehtyä, ja se on kunniakysymys, että sen saa tehtyä, ja silloin tavallaan kysymys kuului, että koska sieltä tulee tämmöistä statusta, niin saako se nämä nyt sitten marssin suorittajat ottamaan tarpeettomia riskejä. Ja toinen osa kysymystä oli, että kun täällä on tämmöinen pitkä traditio, niin pitäisikö sitten harkita, että tätä ei enää tehtäisi, tätä barettimarssia. Eli jos Kurt aloittaa ja sitten Ville. Om jag säger först att lika som jag sa det att sådana tunga och krävande övningar det är motiverande för beveringar. Det är någon som de vill mäta fysisk och mental kapacitet och sådant. Men om det är frågan av status, där var exempel att det, status är så högre att beväringar i någon gång gå sjuk eller inte informerar att man är sjuk gå till marschen, så att det är så viktigt för dem. Det är en exempel för det. Men det är jag. Med tanke på det, tycker du att man kan fortsätta ha berättmarsch eller borde det sluta? Kanske därför att du har bara en gång. Du har möjlighet att ta marschen en gång. Kanske du kan göra den 2 gånger eller 3 gånger eller vad som helst. Så om du är sjuk så du kan göra marschen igen senare. Det är en sak, vad kan man göra. Jatkan oikeastaan vastausta tai komppaan Kokon kommentteja, että tämmöinen tilaisuus niin on kerran siinä koulutuksen aikana, ja sen rästiminen on varmasti haastavaa. En osaa ottaa suoraan kantaa, että pystytäänkö se rästimään, joka asettaa sen suorittajan. Jälleen kerran palaan myös niihin varusmiehiin, joilla on kova maanpuolustustahto, ja ne haluaa sitä. Meidän tulee kyetä rakentamaan se niin turvalliseksi, mutta yksilölle jää kuitenkin vastuuta esimerkiksi siitä, että olen terve. Henkilökunta seuraa marssien aikana. Itse aikanaan lentoreserviupseerikurssin johtajana kouluttajien kanssa oltiin seuraamassa kovalla pakkasella, ja yhdellä kaverilla nenä jäätyi, pysäytimme hänet juoksusta, hän ei suostunut pysähtyä, ajettiin autolla vähän aikaa vieressä, sanoin, että nyt auto, että sun nenänpää on jäässä. Sanoin, että mä en pysähy, että jos ette pysäytä kelloa. Mä sanoin, että kello pysäytetään, katsotaan jatkatko marssiin. Sanoin, jos te ette päästä mua jatkamaan, niin mä en tuo autoon. Eli tämä kertoo tavallaan siitä spiritistä, mikä siellä on, mutta meidän henkilökunnan tehtävä on varmistaa se turvallisuus. Tässäkin tapauksessa henkilölle kerrottiin, saat hyvitystä tasan just sen ajan, kun olet tässä ajoneuvossa, mutta ennen kuin enempää näyttää taas terveeltä. Toinen tapahtuma, mikä lentorukkilla tapahtui myös, niin yhden lentorukkilaisella niin oltiin laskuvarjohyppyharjoituksissa, niin meni eturistiside alastulossa. Hän juoksi barettijuoksun, eli utin barettijuoksun, niin yli 3000 Cooperin tuloksen keskiarvolla reppuselässä ilman eturistisidettä. Ei me kouluttajat, jos tämmöinen sattuu ja yksilö ei sano, niin meidän on hyvin vaikea niin kuin, ihan kaikkea niin kuin, poimia sieltä, kun se tahto saattaa olla todella kova. Mutta niissä, missä vaara on todellinen, niin kyllä nostamme esiin sen, että jos on kuumetta tai muuta, mikä on sydänlihastulehdus tai muu vastaava erittäin suuri vaara, jopa kuolemanvaara, niin ilman muuta henkilökunta keskeyttää. Se on meidän virkavelvollisuus. Tunnistetaan, että tämmöiset suoritukset ovat kertaluontoisia ja se nostaa sitä painetta, ja me tunnistetaan, että se nostaa sitä riskiä, että yksilö on valmis itse sisällään nostamaan sitä riskinottohalukkuutta ymmärtämättä, mitkä ne seuraukset voi olla hänen terveydelleen. Ja siinä henkilökunta, niin meillä se vastuu on,
mutta me tarvitaan myös sitä tukea. Eli keinoja pitää olla. Esimerkiksi nyt sitten jonkunnäköisen rästin, mutta huomioiden meidän koulutusresurssit, aikaresurssit, aikapaineet, niin lopputulos saattaa olla, että ei pystytä rästiä järjestämään. Kiitos. No niin, ilmeisesti ei muita kysymyksiä. Okei. Kristoffer Nyk Oulun tästä lehdessä. Ehkä kokonainen kysymys, että yllättikö nämä niin puutteiden määrä tässä Raaseporin tapauksessa? Ehkä Rosenlundille, että onko tämän jälkeen nyt sitten turvallisempaa tehdä varusmies tai suorittaa varusmiespalvelua esimerkiksi Uudenmaan prikaatiin? Joo, kiitos kysymyksestä. Ehkä noin yleisellä tasolla varmaan, kun katsoo sitä kokonaisuutta sieltä harjoituksen suunnittelusta, toteutuksesta, veneenkuljettajan ohjeistamisesta, riskienhallinnan niin kuin, puutteellisuuksista ja näin edelleen, niin kyllä se tietysti ehkä yllätti, että niin moni asia, niin kuin yleensä niin kuin onnettomuustapahtumissa tuppaa menemään, että sit se koostuu pienistä asioista ja näin päin pois, niin noudatti aika paljon sitä kaavaa, että moni asia oli siinä mielessä ei mennyt niin kuin Strömsössä, niin kuin sanotaan. Omalta osaltani en minkään muun hallintoyksikön kanssa ole käynyt viimeisen puolen vuoden aikana niin paljon keskustelua kuin Uudenmaan prikaatin kanssa. Ei siitä, että olisi minun tikunnokassa, vaan se tuki tässä ja he on sitä osoittanut avoimesti, ei vaikenemisen kulttuurilla, vaan ottanut yhteyttä aina Uudenmaan prikaatin komentaja asti on soittanut ja käynyt keskusteluja näistä asioista. Ja pidän sitä niin kuin erittäin positiivisena, että sitä vuoropuhelua on käyty jopa suoraan niin meidän pääesikunnan kanssa. Ilman muuta Uudenmaan prikaatin toimintaa kehitetään merivoimien johdolla, ensisijaisesti tietysti Uudenmaan prikaatin sisäisesti johdolla, mutta kyllä Uudenmaan prikaati on saanut erityistä tukea, sanotaan nyt myös positiivisessa mielessä, he on riittävästi saanut varmasti negatiivista huomioon jo. Eli sitä tukea pitää antaa. Me emme Uudenmaan prikaatia jätä yksin, ole jättäneet, emmekä tule jättämään. Ja tästäkin asiasta otetaan opit. Ja moni asia on jo Uudenmaan prikaatissa otettu huomioon. Ja sanoisin näin, että Uudenmaan prikaati ikävä kyllä on parempi paikka nyt kuin ennen onnettomuutta. Toivoisin, että onnettomuuksien kautta ei tarvitse oppia ottaa, vaan päästäisiin. Ja siinä se avoin raportointikulttuuri, eli sieltä se oikeastaan niin kuin vastaus löytyisi siihen. Opittaisiin jo tapahtuneista ilman onnettomuuksia. Kiitos. No niin, josko nyt uskallan sanoa, että ei enää kysymyksiä yleisössä ja tosissaan läsnäolijat on haastateltavissa tämän tilaisuuden jälkeen. Meillähän nyt sitten tuo suositusten seuranta jatkuu tästä 10 vuotta ja käydään sitten Puolustusvoimien kanssa tätä keskustelua näistä suosituksista ja niiden toteutumisesta, niin se menee tuossa. Meillä on nyt tuo molempien tutkintojen materiaali, eli tutkintaselostus, tiivistelmätiedote on julkaistu meidän verkkosivuilla ja verkkosivut jopa lähti tuossa toimimaan, että täytyy pohtia, tarvitaanko me sisäinen tutkinta tästä meidän verkkosivujen toiminnasta tässä vielä Otkesissa, kun näytti vähän hankalalta. Mutta kiitän kaikkia läsnäolijoita ja puhujia ja toivotan kaikille hyvää päivänjatkoa. Kiitos. Kiitos. Kiitos.